Niin, meikäläinen tuli tänne ideaparkkiin. Tänne tultiin katselemaan tätä vähän peliä, jos saisi jonkun pelin täältä. Mä ajattelin sellaisen pelaamasta GameStopista nyt katselemassa, että jos on hyvän pelin löytyy sieltä. Käydään katselemassa, jos saisi jonkun pelin täältä. Joo, mä katselen tästä peliä. No niin, täällä sitä mennään pyöräilemässä. Ideaparkki jää taustalle. Kun katsotte, niin Ideaparkki jää taustalle. Kävin Ideaparkin pelit liikkeessä GameStopissa. Kävin, ostin pelin kyllä. Ja sitten jos on kysynyt, miksi et kuvannut videoa, niin sen voin sanoa saman tien siihen, että miksi mä en kuvannut videoa. Sen takia siellä soi musiikki. Sen olisi voinut kyllä Vimeoon kuvata sen pelivideo-oston Vimeoon. Mutta siellä soi niin pirusti semmonen tunnet musiikki. YouTube olisi tunnistanut sen kappaleen, mikä kappale siellä soi sillä hetkellä, kun mä olen siinä liikkeessä. Enkä ruvennut sitten kuvaamaan mihinkään Vimeoonkaan mitään materiaalia. Vaikka mulla se Vimeo on, sinne saa kuvata, mutta nyt en kuvannut tällä kertaa. Joo. Tällaisessa paikassa meikäläinen sunis pyöräilee nytte. Koittaa kotiopäin tästä kohta mennä. Yrittää löytää, mistä tätä pääsee kotiin. Ja tällaista. Joo, kun YouTube on niin perkeleen herkkä, että heti kun siellä on taustalla taustamusiikkia, mistä minä en ole maksanut teostomaksuja ja mitään maksuja, että mun kanavalla tai mä saan esittää toisen ihmisen kappaletta, niin silloin mä en sitä julkaise. Silloin mä en sitä kappaletta julkaise. Näin. Tällaista. Joo. Eli ei tässä mitään, mulla loppuu kohta tästä kamerasta, koukurosta akku. Mä pyöräilen tässä nyt johonkin päin. Tai sitten mä pyöräilen takaisin päin. Katsotaan nyt mihin mä tässä pääsen. Tätä pääseekö tätä kautta kotiin vai eikö tätä pääse pyöräreittiäni. Semmonen juttu. Eli että jos se on, YouTube on niin herkkä, että jos taustalla soi joku musiikki, mistä joku muu ja joku muu esittää jonkun toisen, vaikka radiokanava soi. Radiosta tuleva kappale soi siellä jossakin paikassa X. Ja sit mä meen tekee video siihen. Ja sitten mun videolla kuuluu radio ja se tunnistetaan se kappale. Siitä tulee sanomista. Iskee No Time Records. Heti, että sun kappale tunnistettiin, Niin sen takia mä en kuvannu. Et mä en halua enää varoituksia mun omalle kanavalle. Mulla on 2 varoitusta. Ja kolmas varoitus, niin multa lähtee kanavat alta. Niin mä en halua sitä, että multa lähtis kanava alta. Ja tällaista. Ei tässä sen kummempaa meikäläisellä. Kohta loppuu GoProsta akku. Meikäläinen menee täällä eteenpäin. Kohta alkaa sataa. Mulla on sadeviitta. Mukana onneksi jos sataa. Pysyn sen päälle nopeesti. Ja tällaista. Meikäläinen pyöräilee täältä ja tämmöstä. Ja nyt mä voin paljastaa myöhemmin, että minkä pelin mä ostin. No 26 yhteensä vuoden pelitakuulla, niin 26 euroa maksaa vuoden pelitakuulla. Ei sen kummempaa. Ja sen mä voin vielä paljastaa, että se on PS3:lle. Sitä ei ole PS4:lle. Jos joku kysyy, miksi en ottanut PS4-peliä. Sitä ei ole PS4-pelinä. Se on vain PS3-peli. Ei ole PS4, kun siitä jatko-osa. Sen mä paljastan, että jatko-osa on PS4-peli, mutta ei ole ykkösosa. Tällästä tapausta tällä kertaa. Ja täällä sitä vaan pyöräillään niin perkeleesti. Tekee kyllä, nyt on tehty sellainen lenkki, että te ette uskokaan montako kilsaa mä oon tänään pyöräillyt. Hengähtänyt muutaman tunnin. Sanotaan, että 4 tuntia hengähdystä ja nyt on tänään taas pyöräillyt, niin kyllä tänään tulee sellaiset pyöräilyt, että te ette uskokaan. Kyllä meikäläinen pyöräilee niin perkeleesti. Ja näitä pyöräilyvideoita tulee sen niin, että teillä varmasti menee hermot. Sen mä voin takaa. Ei muuta kuin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.